punainen. Pressi! Anna painetta jo! Ohjaa siihen. Jees! Ja poikki! Vasuski! Mene vaan viiviin! Assi tässä keskustaa! Jees! Reagoi! Yli tulee! Loistava Rania! Yhden voi merkka sinne! Anna paine! Hyvä Taija! Ja ylös! Hieno Ronja. Voi tässä. Kustava Saara. Jees, hyvä Tiipo. Mene ohi! Leveys! Hanna! Enoki ja hyvä työ! Vaan maltti pinia. Hene, ota syvyyttä heitossa enemmän. Taas tiiviiksi. Ja ohjaa rässi. Tässä on! Tuli Vilma hyvin liikuttu ihan oikeaan paikkaan. Taija, rässä kierrätys pois! Merkka, pudota! Nopeammin pitää linja pudota, kun linja ohi pelataan. Hyvä Vilma! Hieno Vilmaa!
Vänä! Pressi! Loistava Saara! Ja poikki rohki, poikki rohki. Hyvä tiipo. Elävä merkka jatkaa. Ja eteenpäin vaan Ronia. Loistava Ronia! Hyvä Assi! Ja voita! Loistava Suski! Nosta Hanna siihen. Jees! Anna paine! Hieno pin ja hyvin nähty eteenpäin merkkaa. Mene vaan, tila on. Jees, hyvä inku. Merkko, uskolla pitää palloa. Myöskin voit kapulle täyteenpäin. Emmi toppari väli kii. Eitä vaan merkka, Veera, aloite syvälle. Syvälle! Veri jatkaa! Vali merkkaa. Tarjoa vielä! Tota oikein! Yes, hyvä. Merkka valmiina vaan näissä! Loistava kataa! Hyvässä! Merkka pitää pudota nopeammin keskustaa kohti! Pressi vielä tiipo! Oi. Vali Ronia! Hyvä tiipo, oli hyvä taija! Vähemmäsmerkka ja keskustaa tuu. Mitenpä tulee? Tiputa! Ups. Ajatus hyvä viivi! Jees! Merkka, iski! Tule vaan! Kovaa kun väärinpäin! Loistava merkka! Tiivistä Vilma keskustaa kohti! Tiputa heti! Tiputa linjaa! Emmi Suski lähempänä! Tää on siinä! Tää jää! Keskeltä!
Ja mä Vera aloitte. Moista vaan Vera. Hieno Saara. Moista vaan Saara. Vera, pudota vähän. Nosta vaan, nosta vaan. Riittävän lähellä vaan, Merkko. Taija! Selässä yksi. Ja reaktio, hei, S, se on sun, se on sun! Paina vielä, Tiipo! Ja reaktio. Loistava, Merkko! Eteenpäin, Musta! Eteenpäin, Musta! Ei käännä, ei käännä! Hieno Emmi! Juoksulinjalla Hanna! Loistava Hanna! Loistava Emmi, hyvin nähty! Hyvä juoksu Vilma! Kääntyy jo! Ässä lähemmäs tuki! Hyökkiä, nosta nosta! Nosta inkku, nosta, nosta inkku! Tuelle! Inkku nosta! Vero. Hyvä ajatus, hyvä ajatus! Hyvä punainen! Tän puolelle pelaajalla on pallo. Vastustaa tokkari, siis näin tämän pelataan ja sitten sen eteenpäin. Viivi putoo sinne tohon, kuulostaa aluetta, kun tää syttö lähtee. Viivi tulee heittää sieltä. Ja sä putoot peittää alue. Malta pysyä siinä. Eteenpäin, Musta! Valta Rosi! Jees. Just näin, Veera ja Viivi! Nosta, nosta, nosta! Ja kohti, kohti! Jees! Nopea peli, nopea peli, nopea peli, nopea peli, nopea peli, nopea peli! Eteenpäin, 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 eteenpäin! Paine Taija! Mitä? Pompuro ensin ja... Liikkuva pallo! Ja nyt lähelle Hene! Iske! Oistava Pinja! Ja siihen poikki! Anna paine Taija! Okei, tiputtaa linjaa, tiputtaa linjaa. Aja kopisee! Tippu, he! Tippu Rosi, tippu! Ja poikki! Puheella! Joo, kyllä, niin kyllä. Takia. Vere ja Viivi valmiiksi vähän lähempänä, että kerkiä tulla prässäämään. Mene, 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 mene! Voitko
Varonia. Ja poikki. Yli on. Tää nyt meillä pohja pois. Minäkin palata löytää linjan väliä. Tosiaan pois. Jatko paine! Nosto! Levon merkka. Noista vaan verran hyvin liikuttuu. Jees! Missä onhan Rosi? Ei toi väli mitä saa tiiviin! Vaasitko hyvä on? Mikäli? Nopeemmin vaan poikittaa liikkeeseen Saara kataa myy! Hieno Vilma! Hyvä punainen! No. Hieno. Mikä? On aika yli. Niin. Hyvin nähty Pinjaa! Varo! Jatka vaan merkkaa. Ja iske ässä! Vielä jatko! Jatka liikkeen! Hyvä! Täältä hieno Meri! Hyvä työ Ronja! Ja hyvä iske Tiipo! Meijaa! Okei, sitten taas tiiviiksi linja! Tässä Rossi! Tiputa Rossi linja! Loistava Emmi! Nämä merkka eteenpäin, sulla on baanaa siinä vaikka kuin paljon. Hyvä Hanna! Loistava duuni Hanna! Hyvä takaa pressi ässä! Hyvä punainen! Tiivistä keskustaa kohti merkkaa. Ota leveille tänne, liikutetaan. Just Saara silleen, hyvä puhe Ronja. Jees, liikutetaan. Kovat syötöt, kovat tarkat napakat passi. Ja siitä! Ja iske. Hyvä inkku. Nosta inkku. Vielä pressi. Hieno Ronja. Voito. Hyvä oli. Hyvä punainen. Hyvä punainen. Ja.
siihen Miina, siihen Miina, siihen Miina. Hyvä pallo, Meri. Musta muista havainnoiden valmiiksi, kuka pelaaja voi edistää peliä, kelle voi pelata. Valikin ja... Loistava Emmi! Eno Saara, hait pikkusen enemmän diagonaaliin. Kiijalla hieno aloite. Kato Emmi, pitääkö sille välille tehdä jotain? Sille välille. Loista vain Mia, mene vaan viiviin! Vera mene, Vera mene! Mene vaan, mene vaan, mene vaan, mene vaan, mene, mene, mene! Mene uudelleen, Veera, mene vaan! Reagoi! Kuka töitä? Punainen. 팔로 엠미 Rauhoita ne op. Väkiä. Katso tätä. Hieno kuva järjestä. Muista Veera. Kiitos!
Tarja, tarja. Puhemeeri. Oi, aika korkea lappi. Olli! Kaksi puu. Kemera unoha! Sisälle ja 14 puu. 14 puu. Näitä napii vielä, mutta... No, ei oo tarvitse. Tsemppiä. Sano Hannalle. Ässä! Ikku! Hyvä oli! Hyvä punainen! Emmi Hanna tiiviinä toppari. Hyvä Ronja! Esille, toinen esille, toinen vasta liike. Hyvä. Ja tuki on loistava taija, hyvä. Seuraava tilanne. Hene tipuu. Taija tipuu. Paine! Loistava Viivi! Mene oma merkka taas maalia kohti. Puhe seuraavaan. Eteenpäin pois! Tipuhan! Loistavaa Veera! Tiputa linjaa Emmi Hanna, tiputa vaan!
Hyvä Vilmaa, hieno kiia! Hyvä Veera! Valta! Mä merkka lähemmäs. Loistava Katarina! Vireillä vaan! Katsar, oikein tulee! Kuoli! Lähellä! Ja lähelle painetta jo! No pallo Ronjaa! Kentällä. Aktiivisempaa duunia nyt jätkään! Valmiina merkkaa ja mene! Mene! Jop! Ikku! Hyvä! Varo! Ja reagoi Taija! Loista Varonia! Joo! Iske! Loistavaa Emmi! Me vaitte, me vaitte! Mitäpä pois, hyvä! Loistava! Ja omilla! Ja jatka liike! Pressi vielä linjaan! Hieno musta! Hyvä maltti! Tila on merkka! Mieti milloin voi iskee! Tähän Taija kiin! Hene tänne päin! Hyvä Tiippo! Loistava Ronja! Viimeinen minuutti. Kohti Taija Prässi. Jatka Rässi. Ja lähelle. Jees, hyvä punainen. Valik.
Hyvä punainen, valmiina, valmiina! Lähelle! Loistavaa Hene! Vielä väänä, vielä väänä Hene! Hene peli alle! Ja lähelle prässi! Eteenpäin pois! Ja repa kontrolli! Hyvä repa! Hyvä punainen! Tatiassa! Jees! Loistavaa Inkku! Loistavaa Anttu, hyvä paluumuoto! Hyvä pallo oli! Ja tiiviiksi! Tipu vaan, keskilinja tipuu. Ja kontrolli Asti, se on Asti sun pallo. Jees. Varo. Jees. Eteenpäin hyökkää ja hei! Jatkaa se liike! Hyvä! Ja siihen Hene! Hieno Emmi! Pidä siellä! Prassi! Tipu Hanna! Liikkeelle Kiia! Tärkeä! Hyvä riisto, Tipu! Vielä kovuutta repa syöttöön. Siihen täytä! Nopea tänne, 21! Heti tuki! Jees! Vielä voita! Jatka! Okei, tippuu! Liikkuva pallo! Viivi. Maltti! Selässä! Peli alle! Hene aloite! Taija tue! Kassi! Loistava Penja! Jees, jatka liike!
Hyvä! Voita Rossi! Hieno saada kiinni jalkaa! Ajatus hyvä Saara! Vielä kataa! Eteenpäin! Hieno musta! Katarina, jos jaksat, niin tee vaan niitä syvyysjuoksuja. Juttele Saaralle siitä. Pressi tai joo! Ajatus hyvä Veera, hyvä musta! Taija Henne, pikkasen lähempää pelaaminen. No vaan aina eteenpäin. Hene! Asti! Kavena!
lähenee. Asti jatka liike! Musta nosta vaan eteenpäin. Tule vaan eteenpäin. Arttu näissä nopeammin vaan eteenpäin. Nosta vaan Emmi. Eno Ronja. Hyvä punainen. Hokkis. Hyvä punainen. Anttu, muista kun se Veera menee, niin menet kans eteenpäin silloin sitä topparia kohta. Kumaro, takaa tulee pläs! Hyvä Taijaa! Vielä. Oi palasi ikoo! Hyvä punainen! Hyvä pallo, Saaraa! Hyvä Veera! Hyvä Rosi, hyvä työ! Jatka vaan aina, jatka vaan liikettä, jatka kulmali kohti aina. Hyvä Reppaa! Loistava Kiiaa! Tyhjä tila hyökkääjä! Viivi pelaa loppuun! Ja nosta musta vähän eteenpäin. Seuraavasta. Ja nyt Anttu liikkeelle. Anttu! Kanea! Hyvä punainen! Seuraavat! Hyvä varsin sinne! Mutta askelia alas! Saara! Siihen hene! Korkot! Anna painetta ja! Taija! 18 sisällä. Joo. Ja 34. 18 sisällä. 18 sisällä. Ja poissa tulee 30. Onko täällä kohta? Lämmittelekö se? Sopo vaan. Apeita. Joo, hyvä. Hyvä. Ja reagoi! Toista varmaan siihen! Vielä voitaa! Varo! Topina kuuluu! Repa, tiputa! Tiputa se lusta pelannetta! Sitten tulee pitkä, niin on vaan hyvä aina! Tule vielä! Tule vielä! Nyt. Ja nyt juoksulinjalle! Eno ainoo! Eteenpäin jossa käänny, jees! Tässä pyyä! Sinne kato paikka. Ammuttaa. Olis hyvä. Ihan ok. Okei. Joo,
Ja lähelle! Hyvä Assi! Ja hänen hoija! Hänen voittaa! Jees! Joo! Suoja vaan! Suoja! Jees! Ja easy! Nosta! Pimi! Mene vaan! Eteenpäin mustaa! Tule vaan Anttu vauhilla! Eteenpäin Anttu! Ota Katarina siihen väliin itse. Katso oikealla! Just niin, hyvä Emmi. Syvemmälle syöttöön! Punainen! Vielä! Hyvä reppaa! Hyvä Vivi! Hei! Nyt maltti! Hyvä meille jää! Hene, rahatke vaan aloitteella. Tuut esille, tule pelata, tuki pelaaminen, lähdet jatkaa liikkeelle. Me saadaan rauhoitettua sitä kautta peliä. Pysä. Sitten oman tuolle kysymys. Kumpikin ymmärtää peliä paremmin? Mä sanon Vilmaa, että se on kymmenkin antaa, eli on sanonut Emmille, että kolme vuotta ymmärretty ja sitten hyökkäjä kolme vuotta. Sinä teet osentaa ja sinun tehtävä on tietysti liikkeen muodossa, pyrkiä ilmaisessa linjassa ja pitkisää palloa, niin pyritään toimittaa tänne linjan välttämään. Ja kolme hyökkäjää siellä. Kun ymmärrät varmaan Vilmakin, että sit pitää olla sinne linjan välttämään. Ne Vivi! Ässä tipuu! Iske vielä! Anna paine! Ja lähellä! Hyvä reppaa! Ootko Vilma valmis? En nyt! Mulla on paine päällä. Joo, sit sun paita päällä ei tullut. Tätä! Loistava Saara! Ja Maria kohti mustaa! Muista Vilma se. Mä jään! Joo, Pia kyllä. Seuraavasta vaihe. Mä oon punainen. Molemmat. Olli. Seuraava. Siiri! Kortti. No, tänne Kiijalle, että me hyökkäämme. Mitä? Loistava Anttu! Hieno Anttu! Jes Anttu! Jes, se on siellä! Hieno Vivi! Voiko perua? Kaali. Voi perua. Hyvä. Jos vaan toinen tulee. Ei tuu kumpikaan. No niin. Mikä numero on? 45. Viivi kortti. Viivi. Mikä tilanne hoppu pelaa? Olli. Ei vaiheta. Kortti. Hyvä Anttu. Hyvä Anttu.
otetaan seuraava. Minuutti aikaa päättyy. Eteenpäin Aino. Ajatus ei näytä hyvältä. Rosi. Tän kautta. Vitoinen pois ja sisälle 70. 14. Tää ei Pekka kestä varmaan loppuasta. Joo. Sano nyt seuraavasta vaikka. Mitkä ilmat vielä? Mitkä ilmat vielä? Hele! Oista vaan Emmi! Riina, sinun agenda ei muuta niinku mitkään. Yes, yes. Oli kun päät istuvat vastakkain. Ai saa. Niin myö vaihetta se. Seuraava. No vaikka kerro. Loppuverkkaa. Ero tuomari palloon. Vesara. Voit voittaa meille sen pallon. Punaisella oli pallo. Punaisella jäi pallo. Tyyppi tyyppi. Punaisella oli pallo. Hyvä punainen. Easy. Nosta vaan mustaa. Rekka tarina eteenpäin siihen tilaan. Vielä. Käsi. Stumi. Ei haittaa. Vittu, täältä tulee tätä. Emmi. Juha, sä oot eessä. Jeno Viivi! Oistava Saaraa! Tule vaan Anttu vauhilla! Riista! Hieno Anttu! Luojain! Musta tiivis! Anna! Anna kavenna! Kavenna kun ennakoi prässiin! Ennakoi prässiin! Siihen
ja voitto! Loistavaa mustaa! Joku muu väri kuin punainen tai musta. Se voi olla vaikka sininen. Nää nope! Assi tänne ylös. Tänne meni verkon tulssiin. Uudelleen! Uudelleen! Pressin alta pois! Pressin alta pois! Anttu lähelle! Iske, iske, iske! Jees! Lähetä ne vaan Ronia rohkeasti pelaa! Hyvä! Nyt on välejä! Nyt on välejä! Hyödynnä ne! Ronit! Hyvä Nea! Ja nosta punainen! Nosta! Eno viivi! Meijä on! Käännä peli heti. Jees, ja voitto! Hieno Ronia! Hyvä kataa! Ammusta! Älä Katarina karkaa! Iske vaan! Mitä isolla? Isolla! Iske Kiia! Tule lähemmäs! Hyvä Kiia! Hyvä Meija! Nea, Nea, Nea! Hei, punainen, nostetaan ylemmäs, nostetaan ylemmäs! Nosta ylemmäs ja tiiviiksi! Ylemmäs ja tiiviiksi! Eva viivi, sinun palloon! Hyvä Saara! Hyvä Saara, hyvä Katarina! Nea, oota! Punainen! Ylemmäs ja tiiviiksi! Nosta ylemmäs ja tiiviiksi! Kavenna, Repa! Kavenna! Mennään eteenpäin! Mene kohti! Mene kohti! Ja Lippi! Jees! Ja voitto! Hyvä! Hyvä Punainen! Noin, noni! Ja nosta sinne, nosta sinne. Tuleva Anttu lähemmäs Saaraa, älä pakene liikaa. Ässä, jätää ja nosta ite. Assi. Kavenna vaan kesken. Punainen! Hyvä! Hyvä Punainen! Tiipo siinä kontrolli. Anna, tipu alemmas. Paikka ikku! Hieno liike Kiia! Ja mennään! Mene vaan Anttu! Nopeemmin pitää musta päästä eteenpäin! Jes, tarjoo! Tarjoo vielä ässä! Vielä! Hyvä Meija on! Loistava liikaa! Jää Emme Lepa ikkuja alas! Herra! Hyvä! Ikku voi nostaa silloin välialue! Siinä hyvä Veera! Ja liikkeet! Loistava Saara! Lakia! Pallolle! Hyvä Meri!
maltti! Maltti! Tippu! 3 minuuttia jäljellä. Yes. 4 minuuttia. Tippu! Tippu, pitempi tulee, Assi tänne linjapääkontrolliin. Tuttuu. Se on sun pallo, Kiinni. Fantastista Assi. Vielä voittaa. Loistavaa. Ja voita vielä. Hienoa Anttu. Hienoa maltti. Maltti Emmi Anttaa. Maltti. Hei, tippuu 16 rajaa. Siihen tiiviiksi. Kiia vauhdilla kohti maalipaikkaa. Assi kontrolli. Ja nyt Kiia liikkeelle. Nää hoitaa. Hyvä ne läheltä. Emmi. Nosta. Jäänyt vaan Kiia. Nosta jalalla. Iske. Ja tarjoo. Jees. Jatka liike! Tulepa vauhdilla! Loistava Kiia! Ja voita! Jee! Mitä? Ja maltti musta! Taas tippuu! Selusta pelaaminen pois! Pitkä tulee! Hei! Tiputa linjaa! Viivi! Tippaa eteenpäin Kiia selustaan. Sitten pumppaatte tiiviiksi väli. Tiiviinä väli. Ajamaa. Pressi Assi. Mitä? Niin että liippaa, äsken jos olisi tullut isompana, liippaa eteenpäin ja Kiia tulee täyttää selustaa. Tiputtaa linjaa.